se nyt on himassa? No en tiedä. Jos te ette Iidaa, niin se on lenkillä. Meillä olisi sulle asia. No mitä hittoa, älä riuhuda! Rauhoittu nyt, meidän piti tulla puhua. Iida kertoo, että sä et puhu jotain Larista sen päiväavauksessa. No mitä sä virnuilet? No. Olen vaan tyytyväinen, kun kohta kaikki saa tietää totuuden yhdestä tietystä jutusta. Mitä sä meinaat? Ymmärrät sä, että Larin lisäksi myös Iida joutuu kärsiä, jos sä kerrot koko koululle Lari homoudesta? Huuda vielä vähän lujempaa. Sä pidät turpas kiinni musta. Tai muuten sua pelkään. Mä puhun just niin kuin mä haluan. Et nuku hyvin. Kuullaan huomenna lisää. Ois pitänyt takoista sinttiä kunnolla. Jos sä olisit sitä kohtaa mukavampi, niin se ei edes kirjoittaisi susta mitään. Mitä sä teet? Et sä huomenna kuuntele, kun Tale pilaa meidän elämän. Ei mua itteni puolesta huoleta. Lähinnä pelottaa, että miten Iida te ottaa. No totta kai jättää mut. Niin kuin mun lätkäjengi. No sit sun ei tarvitse elää valheessa. Eikä himassa. Faija heittää mut pihalle, kun kuulee tästä. No mä puhun vielä Talelle. Mua se kuuntelee. Ootsä varma? Oon. Kiitti. Vaikka mun sotkuhan täällä. No eiköhän meillä ole molemmin lusikat sopas. Cheros iltapalaa. Ja sitä riittää vieraille myös. Kiitti. Mut mä menen vaan himaan. Nähdäänkö me huomenna koulussa? Nähdään. No, tulkaas nyt. Nyt mä syön yksin kaikki herkut. Mä tuun kohta. Mä aloitan tästä herkusta. Isabella näytti todellisen luonteensa. Sillä ja Sebastianilla on seksisuhde. Hei! No? Tuliko hiki? Joo. Kyllä me saadaan itsekin iltapala tehtyä. Keskity nyt vaan Seppoon. No ei tästä nyt iso vaiva ole. Sitä paitsi Seppo meni jo nukkumaan. Taitaa sydänkohtaus vielä väsyttää. Mulla ei ole kyllä yhtään nälkeä. No mulla on. Eikö sun maha olekaan täynnä perhosi? No ajattelin vaan, jos on jenttäsi huominen päivän avaus. Jos se. Meinasin jo unohtaa koko homman. Mitä sä aiot sanoa Larista? Tuliko se jo sulle vinku? No en mä siitä jos sanoa mitään. Mulle riittää kostokseen, että se kiemurtelee tännyä sängyssä ja miettii, mitä mä siitä huomessa sanon. No se olisikin ollut aika paha kosto, jos saisit nolannut sen keskusradiossa. Lupaa mulle yksi juttu. Etä please sano sille mitään. Ennen huomista. Miksi? Saisin näpätettyä edes ton verran sitä. No mä en sano mitään. Ehkä se oppii tästä jotain. No, muista aikaa. No se oli jo lähtenyt koulua aamulla, kun mä menin hakemaan sitä. Niin. Mä menen etsiä sen jätkän. Eikö jässä tänne? Mä etin sen ja puhun sille. Moi kulta. Olis kaikki hyvin? Joo, joo. Ärsyttää vaan. Tale vai? Mä puhuin senkaan. Ei sä jos sano susta mitään. Ei vaan. Sä vaan halusit, että sä vähän panikoit. Jos sä vaikka lopettaisit sen kiusaamisen. Urpo. Joo, joo. Mä annan se olla. Miksi kiusaaja kiusaa? Siinä kysymys, jota mietitään niin kouluissa, työpaikoissa kuin edu.
Mitä sä täällä teet? Tulin varmistaa, että et puhu mitään tyhmää Larista. Mistä lähtien sä alkanut sua niin paljon kiinnostaa? Anna mä nyt vaan katsotaan. En. Mistä pitänyt aloittaa? Se lähtee menee. Se on mun. No nyt tänne se! Elias, irti! No nyt tänne se! Voi sattuu, lopeta! Toikin tapa tulla kaapista ulos. Mä haluun vaan vilkaista sitä. Oho! Jotain sieltä tulee kunnon setti. Sä et voi leikkiä ihmisten elämillä tolleen. Jätä mut ja Lari rauhaa! Miks sä puolustelet Lari? Sä lupasit edes puhua susta mitään. Se on kiusannut sua varmaan enemmän kuin mua. Koska... mä oon ihastunut siihen. Mitä? Voi ku ihanaa!